No terve. Nyt se alkaa nimittäin vesimelonin istutus. Nyt käydään laittamaan vesimelonin siemeniä multaa. Ja täällä alkaa kasvihuoneessa olla aika lailla vesimelonin lämpötilatkin jo. Äsken oli jo lähempänä 40, nyt avattiin vähän tuuletuksia ja mummo on täällä jo sormet syyhyten valmiina. Mummo, terve. Mummo tässä laitellaan laatikoita valmiiksi. Jos me nyt aluksi laitettaisiin vaikka 200 siementä. 200 vesimelonin taida kasvamaan. Joo, lähdetään sillä 200 nyt liikenteeseen. Laitetaan ensimmäinen erä. Itse asiassa just tuli tänään tohon viestiä, kommenttia videolle, että nyt on niinku laskeva kuu. Eli nyt pitäisi laittaa niitä, mitkä kasvaa mulla alle, eli perunat ja tämmöiset. Ja oliko se niin, että 17 päivän jälkeen on nouseva kuu ja sitten ne pitää istuttaa niitä, mitkä kasvaa niinku mulla maan päälle. Eli nythän me tehdään väärin, mutta me sanoin äitille, että nyt uhmataan. Uhmataan tuota juttua, eli testataan, laitetaan nyt yksi erä kasvamaan vesimeloni ja sitten 17 päivän jälkeen laitetaan toinen erä, niin voidaan verrata, että onko siinä mitään perää. Tässä on nyt mansikat alkanut jo vähän piristymään ja heräilemään. Nämä on tosiaan niitä viime vuoden polkkia, mitä peltoon istutettiin, niin ne jäi vaan talveksi lumeen alle tuossa noissa. Niin kyllä ne nyt ihan elossa on, katsotaan mitä niistä tulee. Ja nyt mummolla on niitä vesimelonisiemeniä. Joo. Mitä lajiketta? No se on tätä Sugar Baby. Sugar Babyä, Niin. Eli sitä mitä viime vuonnakin meillä oli valtaosa Joo, tuolla kyllä. ulkona pellossa. Kun nyt ei muuta ole, kun minä varkaan jo eilen laitoin tuohon. Tuommoinen kasa on siellä. Kyllä näitä pitäisi olla useita satoja tässä Joo. vielä. En tiedä, olisiko nämä pitänyt liottaa, mutta ei myö nyt lioteta. Ei, kastellaan multaa. Kastellaan mullat. Niin Ja tulihan se Topiikin mukaan. Topi on Topi mukana. tuli meidän kanssa Joo, töihin. hyvä on. Ja nyt alkaa multien laittaminen ja sitten laitetaan siementä maahan. Yes. Tämmöisiä laatikoita meillä on. Joo, näihin Ollaan laitetaan, saatu. näissä pistettiin viime vuonnakin. Ensimmäiset laitettiin silloin irtoruukkuihin, mutta sitten me saatiin näitä. Ja silloin toukokuun alussa, kun laitettiin toinen erä viime vuonna, niin ne pistettiin näihin. Ja nekin kerkesi ihan hyvin, vaikka toukokuun alussa laitettiin. Tässä on tämmöistä kasvuturvetta. Tämä on todella vanhaa, varmaan pari 30 vuotta vanhaa liene. Sitä kysyttiin silloin viimeksi, kun me laitettiin tätä, että onko se valmiiksi lannotettu. Niin tämä on valmiiksi lannotettu. Taimimulto. Taimimulto on semmoinen perus, jotain tämmöistä kasvuturvetta. Mitä Niin, se tää on nyt turve. Niin. Ja me ajattelin, että laitetaan sekkaan tavallista multoa nyt sitten tähän, että No tarviiko? tarvitse laittaa. Näissä Ei se varmaan. kasvoi Vähemmän viime rikkoja vuonnakin. tullut. Niin jo viime vuonna näissä kasvoi. Peltohan ihan ne hyvin. sitten siirretään. Niin. En tiedä, pitäisikö kalakki pistää. Kalakkia Tässä voisi oli nyt pikkusen aika sotkea. alhainen pH oli tässä Joo. turpeessa. No siihen voisi tietysti kalakkiin vähän sotkia, kyllä. No niin, meillä on tässä nyt tämmöistä, tää on niinku peltokalakkiihan tää on tuosta paikalliselta louhokselta. Pistetään siihen nyt vähän aavistuksen. Vähän niinku suolaa. Noin. Ei sillä nyt, kunhan nyt saa nämä taimet kasvamaan vaan, niin sitten kunhan saadaan tonne peltonne, niin tahto, että siellä on sitten niinku kasvuolosuhteet kohillaan sit kun alkaa oikeasti se raju kasvunvaihe ja hedelmän muodostaminen. Sitten vaan laitetaan multaa, niin pääsee on mummo tökkimään siemeniä. Joo. Joko me ruppii sit kylvämään, kun se saa se ensimmäisen. Siinä voit ruveta. Niin. Vähän sille näitä. Tässä on, nämä on tällaiset aika hyvän kokoiset nämä potit on näissä, mitä meillä on nämä. Mitä nämä nyt on? Laatikot, tyroksilaattoja. Onkin sopivasti kosteita tää multa tässä. Joo, se on sen verran tuossa, kun sitä kasteltiin silloin vähän. Niin Siinä on nyt laitettu. ruvetaan työntelemään yksin ja siitä seuraavat. Ja sitten mie painelen ne tuonne myöhemmin, kunhan saadaan kaikki. Pannaan suunnilleen keskelle, niin ei ainakaan.
ensin siihen ja sitten Niin, minä muutama painan sentti sitten. upottaa. Niin, muutama sentti upotetaan, pari senttiä. Tuossa oli tuo, niin minä otan pois vielä tuo yhden. Meidän panna jo monta ahneuksissaan, kaho, kun Siinä on niin niitä kiire. on sukarpeipiä. Niin. Äiti oli kirjoittanut viime vuonna lappuun, kun se on laittanut näitä, jossain luki sukarpeipiä ja jossain peipisukar. No liekö tulla väliin? Liekö tulla mitä ollut väliin? Hyvinhän nuo tuosta. Jotkut siemenet on mustempia kuin toiset, tummempia. Jos ne on niitä peipisukaria. No ne on niitä. Sovitaan niin, että ne on niitä. Nyt ne on siinä. No niin, ensimmäinen laatikko on nyt laitettu. Sitten painetaan Levitelty. tänne. Pari senttiä syvän. Sinne ne painuu sitten vielä enemmän, kunhan vettä pannaan siihen. Noin. Ensimmäinen 40 on nyt istutettu. Tässä on nyt tosiaan vähän semmonen, viime vuonna nimittäin, kun ne mitkä laitettiin hyvin aikaisin, eikö se ollut maaliskuun loppuun, mitä Oli. pistettiin? Oli. Sitten ne kerkes kasvua niin kuin ruukkuloissa aika isoiksi. Ja se kun muuttui se kesäkuu niin älyttömän kylmäksi, niitä ei pystynyt istuttamaan peltoon. Niin sit se on vähän, alkaa olla jo haasteellinen, kun ne kasvaa ruukussa niin valtavan kokoisiksi. Ja ne jo kärsii siinä vähän sitten ravinnon puutteesta ja kaikesta. Niin tää on nyt aika hämmäävä on tämä kevät, kun tää tulloo näin aikaisin. Niin nyt olisi jo silleen, niin kuin äitikin sanoi jo silloin 3 viikkoa sitten, että eiköhän käydä laittamaan, mutta se on pikkusen semmonen niin kuin, todennäköisesti nyt riskihän on, että sieltä tulloo se hirmu kylmä ilma sitten jossain vaiheessa kylmäjakso kesällä. Ja kun nämä kuitenkin pitäisi saada peltoa, eli meillä ei tänne hirmu monta tainta ei jää kasvihuoneeseen. Tämmönen Lassen analyysi. Niin. Omat haasteensa tässäkin viljelyssä. Viime vuonna kasvihuoneessa oli liian tiheessä, niin ne ei oikeasti kerennyt kasvaa kokkoon, Niin. mutta kyllä ne kypsy. Niin. Kasvihuoneessa kypsy kyllä, mutta ei sitten niinku... Mutta nyt laitetaan semmonen, mitä me laitetaan nyt 160, jos 4 laatikkoa. Niin, 160 tainta tässä erässä. Ja sitten odotetaan nyt se reilu viikko, että on se nouseva kuu ja sitten laitetaan lisää. Nyt laitetaan, hirvisti laitetaan tuonne peltoon vesimeloon. Ai. Nyt on kuule. Äiti oli sitä mieltä, että vähemmän kuin viime vuonna, niin Lasse sanoi, että ei kun tuplamäärä. Se on semmonen homma, että ne on pääkaupunkiseudun supermarketit on täynnä meidän vesimeloonia tämän syksyllä sitten. Niin varmaankin. Viimeinen laatikko lähti nyt istutukseen ja äsken kun nostin, niin halakes keskeltä kahtia kuin vanha. Siitä nyt jää 8 tainta pois, niin 152 siementä menee nyt maahan. No niin, kyllä se siitä. Uskotaan, että se riittää. Tälle Riittää se nyt tälle erään ja ei se nyt se varmaan se itävyyskään ihan 100% välttämättä. Ei se välttämättä ole. No on noita viime vuonna ostettuja siemeniä, mutta niissä kyllä luki, että 2 vuotta. Pitäisi olla älyssä säilyy. Pitäisi olla. Kuivassa ne on säilytetty, että kyllä ne pitäisi niinku... No siihen Siellä on meni jo 2. 3. 3, kun siihen jo mennä hurahti. Tipahti siitä käästä, tipahti. Tuossa. Siellä on vielä 1. Josko miekin nyt laita. Siihenkin se on painoa sieltä päästä, niin minua tarvii urkit. Ei tästä hanskat käsiä ei tule Ei, sitä tulee minunkin piti riissua pois. Kyllä se näppi on, joka siinä painaa. Sanoo, että ei saisi multaa laittaa ne. Niinhän ne sanoo. Vettä on tuossa, niin Myö ei uskota. pestään kähteen. Se oli se pölisevästä mullasta se, Niin, mikä se nyt oli, se rotokkavirus, mikä teiltä suottaa tulla. rotavirus, niin. Ei se ollut rotaako. Joo, olpa mikään hyvä. Eikö ollut? Ei, tuossakin oli 2. Oliko? Miten se mummo sille? Eikö mummolla ollut hoksottimet kohilla? Eikö se multa se sormeen tarttuu tuosta aina tuo? Joku rotokkavirus se oli, mutta se oli silleen, että nämä kannattaa aina kostuttaa nämä puutarhamullat ja muut, kun näihin kanssa tolskovaa, niin sitten se ei pölise. Riski pienenee hirveästi. Joo.
sitten Totoriisu. vähän välttää tätä sormien imeskelystä. Ennen pesua. Niin. Se oli vesimelonin istutus. Ensimmäinen erä on nyt laitettu. No niin. Kyllähän se varmaan tämmönenkin nyt, tässä on semmonen lämpöpatteri nyt, kun nää tästä ottaa päivällä lämpiä, kun on 40 täällä lämmintä, niin se onkin aika näpäkkä homma. Ne nyt siinä ottaa lämpöjä ja annetaan vähän vettä. Sitten vilkastaan tuo pottuhomma. Kato, laitettiin silloin, mitä sitä aikaa? Onko sitä pari viikkoa? No onhan siitä nyt Kyllähän siitä muuten on. Onko siitä? Niin. Tännehän me laitettiin näihin altaisiin. Onko täällä tapahtunut mitään? Ai on siellä. Sieltä lähtee nousemaan. Kyllä ne sieltä irtopi. On. Ensimmäiset on jo taimella. Tuossa, Voi, miten se on tuolla. maasti. Oi. Kyllä ne. Ja tuolla. Ja on tuolta nousuu, kaho hirveästi nousuu. Tuolla on jo, tuolla on enemmän vielä siihen. On, niin on. Kaikki alkaa kohta taimella. Hyvä. Hyvältä että näyttää. harsoa Hyvältä päälle. näyttää. Pitääkö niitä harsot? Kyllä minä luulisin, että me harsotetaan vähän. Aika innokas sä oot kyllä harsottamaan, vaikka 40 paukut. Tietysti jos Ei, nyt mutta pidetään tuo yötä tuuletus vasten. auki. Saahan nämä päivällä olla auki, mutta jos Annetaan vähän happea niille niin, päiville. ja annetaan sitten Valoa, auringon valoa. Niin, illalla käydään vähän peittelemässä sitten. Joo. Tehdään niin päin. Amppelimansikat siinä Joo. kanssa Heinäkin kasvaa jo amppelimansikassa täällä. kitkemään päässä. Ja se on heti oitis kitkemä. Siitä ne vaan hommat roiluttaa. Nyt on pistetty vesimelonin taimet kasvamaan ja siemenet multaan ja näin. Katsotaan sitten, mitä seuraavaksi. Kyllä meillä vähän täällä tätä askaretta olisi. Joku työntekijä alkaisi olla kohta tarpeen tänne käpsämään meidän kanssa. Vapaaehtoisia? Vapaaehtoisia. Löytyisikö vapaaehtoisia, vai pitääkö määrätä? Niin. Lähdetäänkö me käymään vaan kahvilla välillä? Me lähdetään käymään nyt kahvilla. Kahvilla. Ahkeruuskahvit tähän väliin, niin eipä mitään. Palaillaanhan tuossa. Kiitoksia tämän videon katselusta.